Minä en paljasta mitään. Sä olet ihan yhtä hullu kuin ennenkin. En paljasta mitään. En paljasta mitään. Mitä? Mikä sinne jokin jälkeen? Kuka sinä olet? Olen Saas. No, asiahan on nyt näin, että olen ruotsalainen homo. Ja olen myös homo, Pelle. Ja se siis tarkoittaa, että... Vitun homo! Niin? Kau! Räjättämällä Westsiegen pankin saat aikaan biogeneettisen muunnosreaktion marssun. Äitini on hyvin asiallinen ihminen. Hän käy kaupassa ja tekee maittavaa. Minä en paljasta mitään. Minä en paljasta mitään. Mä menen torille. Kuka sinä olet? Who are you? Mitä? Olen Jahas. Svedupelle. Tiikeri. Äitini. Etkö parempaa keksi? Kyllä.